johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan disco-fiilinkiin, että tämä on. Polvet siis menevät eteenpäin, ranke menee taakse suoraksi, kädet alaspäin. Not a word from your lips. It's a for granted that I want to skin it dip. A quick hit, that's your game. But I'm not a piece of meat, stimulate my brain.